Nyt ollaan Helsingin messukeskuksen edustalla menossa Suomen ensimmäisille musiikkimessuille. Mennään katsomaan, mitä messut meille tänä vuonna tarjoavat. Tervehdys. Me ollaan nyt tässä Pohjois-Karjalan ammattiopiston osastolla. Haluatko kertoa, että mitä tässä osastolla esitellään? Eli tässä on esittelyssä nyt Pohjois-Karjalan ammattiopiston Outokummun äänituotannon yksikkö. Equal Dreams. Elikkä se on nyt tästä, me ollaan ensimmäistä kertaa täällä yleensäkin messuilla. Tämä on noin vuoden vanha yritys. Nyt lanseerattiin kuun alussa sitten vielä uusiksi. Meillä tuli uusi käyttöliittymä. Okei. Miten tämä sivusto toimii? Tämä toimii sillä tavalla, että kuka tahansa artisti tai levyyhtiö voi ladata sinne itse musiikkia myytäväksi. Meillä on teoston kanssa sopimus myös, että sitten sinne menee osa, sitten heille kuuluva osa, jos on teosta asiakas ja näin. Että Tervehdys. Mitä sä esittelet täällä meille? Joo, eli meillä on tämmönen uusi patentoitu musiikkijärjestelmä lähinnä yleisiin tiloihin ja ravintoloihin. Missä on ideana se, että pystyy määrittelemään minkä tyyppistä musiikkia halutaan siellä soivan, niin se automaattisesti käy hakemassa sen tyyppistä musiikkia netistä meidän serveriltä ja soittaa sitä automaattisesti sitten. Eli täällä esille Hitcaster ja kännykkäalbumi. Eli Hitcaster on musiikkinettikauppa, jossa musiikkia myydään uudella formaatilla kännykkäalbumina, joka on alustavasti kännykkää varten suunniteltu musiikkiforma. Tällainen oli päivä täällä Helsingin musiikkimessuilla ja tarjontaa oli laidasta laitaan. Vähän oli ehkä pienet messut, mitä mä oletin, että nämä olisi. Mutta mikrofoni.net kuittaa tällä erää ja palataan tänne taas sitten ensi vuonna.